Moi! Me lähdetään kohta mun toisen mamman 90 synttärille. Kai. Ja mä ajan auton. Nyt me lähdetään ja harjaan hiuksia. Hän tee mun harja. Mä siis mun iskällä. Tää on vähän sotkunen. Se ei haittaa. Tää laatikossa on mun kiviä. Oona! Just tällainen hyvä tiukka. Esittelen ne kivet. Nyt on mistä perään. Okei, eka tämmönen. Tää on tosi hieno. Ja meneekö nyt esitellä? Mä olin eilen siis koko päivän pihalla. Niin sen takia mun kynälasit on tämmöset mä kaivoin semmoista vähän niinku multaa. Se on niinku hiekkaa. Ja sit käsilläkin, koska oli semmonen joku yli 100 vuotta vanha neula. Kuulitte oikein, 100 vuotta. Se oli tosi ruostunut ja mun iskä löysi sen jostain, kun se kaivoi sen kaivinkoneella. Voin näyttää sen kaivinkoneen. Tuommoisella se kaivoi sen. Ja mä ajan tuolla tänään.